Total Hockey Forever. Meillä on linjoilla erittäin tärkeä, sanoisinko jopa kunniavieras. Me otetaan puhelu tien päälle. Langan päässä pitäisi olla vanha kunnon aurinkokuningas Sulkungen Solkku. Oletko siellä? No joo, kiitoksia tästä komplimentista. Soittelette tässä, alkaa tien päällä todellakin pikkusen johtotähden ratis painaa Kouvolaan matkalla pikkusen buumia rakentamaan. No niin, siis tämähän on ihan selvää, että kun Kouvola liikaa nousee KK, niin eihän ne ilman sua pysty tätä hommaa hoitaa. Eikö tämä ole aika selvä? No joo, tässä on aika selkeät prinsiipit. Siinä mä olen ensinnäkin KK-toimitusjohtaja Sakke Välimaan opettanut luistelemaan aikoinaan ja soitin tuosta tälle veljelle matkalle. Tämä tulee koko Suomen numero uno boomin rakentaja ja nyt laitetaan Kouvolan kaupungin koko infrastruktuuri kuntoon, piste. Ja mä oon kuullut, että he on todella odottanut, että jonkunlainen suunnannäyttäjä sinne kaupunkiin saapuisi. Nämä boomit, olla rehellisiä, nehän on sun juttu. Sähän oot rakennellut niitä ympäri maailmaa, erilaisia boomeja. Mennään niinkin pitkälle historiassa kuin toisen maailmansodan jälkeiseen aikaan. Onko todella Solkungen Solkku näin, että toi USA baby boom oli vähän niin kuin sun käsien jälkeen? Siinä oli vähän siskotkin mukana siinä operaatiossa. No joo, veli, että siellä studiossa olette todellakin kärryt. Mä olen luonut tähän maahan kaikki merkittävät boomit ja toiminut myös maailmanlaajuisissa boomeissa merkittävässä roolissa. Ja mä kävin näille Pohjois-Amerikan veljille aikoinaan näyttämässä, miten tämä homma pannaan alulle. Ja mun termi silloin oli how you get things fucked. Ja voin sanoa, että mä lauan sekä Vaneri-levyltä että Futon patjalta edelleen 95% tarkemmin kuin nämä tämän päivän A-juniorit pisteen. Ja he varmasti osas entisen maajoukkueen kapteenin näkemyksiä ja kokemuksia. Ensinnäkin tätä edestä johtamista arvostaa ne siskot aika paljon siellä. No edestä ja takaa totta kai. Molemmat käyvät tarvittaessa myös sivulta. Ymmärrän. Ja jos rehellisiä ollaan, niin Suomen tuoreempia boomeahan taitaa olla tämä korisbuumi susijengin ympärillä. Niin no sähän sen teit. Ei kai siinä ole. No joo, mä ensinnäkin aikoinaan kerroin veli Valavuorella, että maailmassa pelataan tällaista fantastista lajia nimeltään kuin koripallo. Ja tämä johtaa juurensa siitä, että silloin aikoinaan, kun mä menin Pohjois-Amerikkaan kiekkoilemaan 70-luvun puolessa välissä, varmaan veljet muistatte tämän, niin J. Tammisen toinen vaihtoehto olisi silloin ollut Los Angeles Lakers. Okei, tämä oli mulle uutta tietoa. Mä myönnän, että en tiennyt tätä aikaisemmin. No joo, välillä tulee teillekin, veli, että pikkusen tämmöistä pientä faktaa voitte sitten hiblailla toisiaan nippelitiedolla. Näin me varmasti tullaan tekemään. Ehkä tuorein tämmöinen, sanotaanko koko Suomen kansaa yhdistävä, ainakin liikkuvaa kansaa yhdistävä buumi on tämä fitness-buumi, joka on aika paljon vallannut alaa Suomessa. Mutta onko tässä nyt joku virhe? Koska IFK:ssa on Husso ja fitness-puolella on Hussi. Teit sä jonkun virheen tässä? Olisiko se mahdollista, että sä oot vahingossa niinku ruvennut koutsaan ihmistä väärällä sukunimellä? No joo, ensinnäkin J. Tamminen ei koskaan tee virheitä. Ja veljet, mä olen edelleen sen verran yhdessä aktiivivuosilta, että pystyn haastamaan koska tahansa Men's Physical-sarjassa Suomen parhaimmiston. Euroopan tasolla varmasti top 5 luokkaa, eli minkälaisia virheitä tässä ei todellakaan ole. Ja nämä veljet täällä fitnessmaailmassa on pikkusen nähnyt jopa mun mauttomien vaatteiden läpi, kuinka hyvässä kunnossa Solkungen on, piste. Asia selvä. Hei, mä ymmärrän, sulla boomit painaa päälle, sun on varmaan pakko päästä tekemään sun oikeita hommia, ettei tää haastattelu ollut tosi iso juttu meille ja jotenkin oikein niin kuin yksi sävähdyttävämpiä, sykähdyttävimpiä urheilutapahtumia mun uralle tältä vuodelta, mutta sulla on varmaan kiire. No joo, ehdottomasti veljet Rantanen Nyholm, tässä on pieni komplimentti teille loppuun, nimittäin tämä on juuri sellainen jääkiekko-ohjelma, mitä tässä maassa tarvitaan ja tästä syystä mä uskoin teihin ja vinkkasin näille Radio Rockin veljille, että tällainen ohjelma pitää ehdottomasti tälle kanavalle saada ja turha kai kertoa kuulijoille, kuka tämän fantastisen Total Hockey Forever nimen taustalla on. Tässä Siimliivi Kespo Bluesista, moi. Tehkää itsellenne palvelusaika, koskaan kuunnelko näiden kundien ohjelmaa. Total Hockey Forever.